Hei, olen Katerina Salmi ja esitellen tällä videolla Erasmus Plus-rahoiteisessa SME Cluster Growth-hankkeessa kehitetyt kaksi kokonaisuutta. Facility Sharing Guidelines eli tilojen yhteiskäyttöön ohjeet ja SME Consultancy Program eli PK-yritysten konsultointiohjelma. Aloitetaan tilojen yhteiskäytöstä. Hankkeessa luotiin toimintamalli, jonka avulla korkeakoulut ja niihin liittyvät hautomot voivat avata resurssinsa muualta tulevien yritysten käyttöön. Ohjeet tarjoavat teille valmiin rakenteen ja vaiheet, jotka kannattaa huomioida, mikäli haluatte tarjota tällaisen prosessin teidän kumppaniekosysteemeille ja niiden yrityksille. Toiminnan avulla voitte tukea yritysten verkostoitumista, löytää uusia yhteistyömahdollisuuksia sekä edistää kansainvälistymistä. Nyt siirrytään toiseen hankkeessa kehitettyyn toimintamalliin, eli PK-yritysten konsultointiohjelmiin. Ohjelma edistää kumppanuuksia PK-yritysten ja korkeakoulujen välillä. Siinä on kaksi pääosa. Ensimmäinen on Student Consultancy Scheme, eli opiskelijoiden konsultointiohjelma, jossa opiskelijat osallistuvat lukukauden mittaisiin projekteihin ratkaisten todellisia haasteita, joita PK-yritykset kohtaavat. Toisena on Change of Perspective Program, eli näkökulman vaihdosohjelma, jossa tutkijat ja opetushenkilöstö sekä PK-yritysten edustajat vaihtavat työpaikoja päiväksi. Nämä aloitteet ovat tärkeitä, koska ne tarjoavat käytännön kokemusta opiskelijoille, rakentavat yrityksiä ja tuovat arvokkaita näkemyksiä yrityksistä tutkimukseen ja opetukseen. Ne voivat myös herättää muutoksen ajattelutavassa korkeakoulun ja yritysten yhteistyöstä, joka voi kehittyä edelleen yhteistyötoiminnaksi ja jopa strategisiksi kumppanuusiksi. Yhteenvetona nämä aloitteet voivat olla ratkaisevia vahvistettaessa korkeakoulujen suhdetta yrityksiin ja aloittaessa yhteistyötä, mikä vuorostaan johtaa hyötyihin, kuten harjoitelupaikoihin, opetussisältöjen kehittämiseen, haastepohjaiseen oppimiseen sekä vahvempiin suhteisiin ekosysteemin toimijoiden välillä. Kannustan kaikkia harkitsemaan SME Cluster Growth-lähestymistapoja. Lisätietoa saatte verkkosivultamme. Alkaa epäröikö ottaa meihin yhteyttä.